Hyvää iltaa ja hyvää Minna Kantin päivää kaikille. Tosiaan olen Marika von Werth ja toimin piirissä tällä hetkellä vararahastonhoitajana toista vuotta. Ja sitten 1. kesäkuuta aloittelen ihan virallisena rahastonhoitajana. Olen Hiidenveden Zonta-kerhon jäsen ollut 7 vuotta ja muutenkin on tuommoista yhdistystoiminnasta aika paljon kokemusta, että olen toiminut aikaisemminkin rahastonhoitajana ja päivätyökseni hoidan tuommoisen konsernin talousjohtajan tehtäviä, että aika tämmöistä talouspainotteista tämä elämäni on. Tosiaan en ole mikään kovin vanha zonta tai pitkäaikainen zonta, joten täällä on varmasti paljonkin mua kokeneempia zontia ja mielellään otan kommentteja ja tietoja vastaan, jos teillä on sellaisia, mitä en itse tiedä. Mutta mä jaan nyt tosiaan näytön. Mistä mä saan äänet pois? Niin, aloitellaan tästä sitten pikkuhiljaa tätä koulutusta. Eli jaan tuolta ton näytön. No niin, nyt pitäisi näkyä kaikille. Näkyy. Hyvä juttu. Eli tervetuloa koulutukseen. Ja tässä vähän koulutuksen sisältöä, eli yleisiä rahastonhoitajan tehtäviä, jäsenmaksuihin liittyviä, budjetointiin, PRH, pankkiasiat, tilinpäätös ja toimintakertomus, vähän lahjoituksista, nimineuloista ja zontatuotteista, eli niiden tilauksista, vähän varainhankinnasta ja jäsenhankintakampanja tuolla vielä lopuksi, mutta siitä täytyy sitten vähän vielä keskustella, että onko se ajankohtainen edelleen. Lähdetään tästä sitten liikenteeseen. Eli rahastonhoitajan tehtävinä on tietysti laatia budjettia ja hoitaa sitä kerhon taloutta budjetin puitteissa. Ja tärkeää on sitten, että lukee niitä sääntöjä ja määräyksiä, mitä siihen talouden hoitamiseen liittyy. Ja kerhossa on hyvä olla sisäinen työnjako siihen, että miten sitä sitten seurataan ja kuinka usein siitä raportoidaan. Sitten on tärkeää varmistaa se, että kaikille maksuille, mitä maksellaan ulospäin, niin että niille on peruste. Ja sitten, että ne päätökset on hankinnoista kirjattu pöytäkirjoihin tai muistioihin, jos sellaisia kerho tekee. Tai kyllä hallituksen kokouksista tietysti varmaan jonkinlaista muistioa, ja ainakin silloin, jos tehdään jotakin isompia hankintoja. Rahastonhoitaja hoitaa tai käyttää tietysti kerhon pankkitiliä ja vastaa tilinvaroista. Toki kerhon pankkitilillä on hyvä olla myös joku toinen käyttäjä, että jos tulee sellaisia tilanteita, että rahastonhoitaja ei pystykään hoitaa. Ja kerhon taloustilanteista raportoi sitten sen kerhon oman ohjeistuksen ja toimintatapojen mukaan niin sekä kerholle että jäsenille ja tietysti sitten sinne hallitukselle. Ja tärkeää on seurata sitten sitä budjettia ja maksuvalmiutta ja raportoida mahdollisista poikkeamista. Rahastonhoitaja sitten valmistelee jäsenmaksujen laskuttamisen ja myös sitten suorittamisen ulospäin, eli Zonta Internationalille ja piirille. Rahastonhoitaja valmistelee tilinpäätöksen, esittelee sen hallitukselle ja toimittaa toiminnantarkastajille ja esittelee myös vuosikokoukselle. Tärkeää on myös muistaa sitten se, että kun rahastonhoitaja kerhossa vaihtuu, niin hoidetaan se tehtävien vaihto huolellisesti ja sitten perehdytetään se uusi rahastonhoitaja. Ja kerhon rahastonhoitaja sitten ylläpitää kerhon jäsenlistaa tuolla Zonta Internationalin rosterissa. Nyt tässä vaiheessa vuottahan aletaan tekemään budjetteja tai on mahdollisesti jo tehtykin. Niin olen vähän nyt listannut sitten näitä kerhon jäsenmaksuihin tai budjettiin huomioitavia kerhon jäsenmaksuun huomioitavia maksuja. Eli piirin jäsenmaksu on 25 €
ja kongressirahastomaksu 15 €. Ja www-maksu 40 € per kerho, ja tämä ei koske Viron kerhoja, koska tämä liittyy niin kuin meidän niin kuin Suomen nettisivuihin, ja Virolla on niin kuin vähän oma tapansa sitten hoitaa ne. Zonta Internationalin jäsenmaksu on 88 $ jäsen, ja siinä on hyvä huomioida ne kurssivaihtelut, ja se kurssi, mitä käytetään tässä, niin löytyy sieltä Zonta Internationalin sivuilta, ja voidaan sitä katsoa vielä tässä jossain tai vaikka koulutuksen loppupuolella. Sitten tietysti ne kerhon yleiskulut, mitä siellä sitten kaikkea onkaan, niin ne pitää siinä huomioida siinä kerhon omassa jäsenmaksussa. Sitten semmoinen tärkeä asia, mitä mä itse huomasin, kun on ollut Hiidenveden kerhon rahastonhoitaja, että heti kun on kerho tehnyt päätöksen siitä jäsenmaksusta, niin se on hyvä laskuttaa sitten hyvissä ajoin, koska usein sitten saattaa ne laskut jäsenistöllä kadota johonkin, jos se vaikka menee sähköpostilla, niin sitten jää sitä aikaa muistutella maksusta, ja sitten siinä kannattaa pyytää myös apua puheenjohtajalta, jos tuntuu, että niitä jäsenmaksuja ei sinne kerhon tilille tule. Ja se, miksi se on hyvä, että ne hoidetaan hyvissä ajoin, ne kerhon jäsenmaksut, niin se, että on pitänyt kaikkien kerhon jäsenten jäsenmaksut saada ennen kuin voidaan sitten maksaa piirille ja kansainväliselle järjestölle jäsenmaksuja, koska muutenhan sitten kerholle jää siitä luottotappio, jos ei kaikki jäsenet ole maksanut niitä kerholle tulevia jäsenmaksuja, ja heistä maksetaan niitä ulospäin niitä maksuja. Ja sitten kannattaa varmistaa se jäsenluettelon ajantasaisuus tuolla Zonta Internationalin rosterissa. Ja tähän on nyt koonnut sitten näitä piirinmaksuja. Ja tässä nyt on paljon asiaa, mutta ehkä kiteytettynä se, että jäsenmaksu on 25 € per jäsen, ja alle 35-vuotiaan jäsenmaksu on puolet siitä, eli 12,50. Ja jos uusi jäsen tulee joulukuun 1. päivästä alkaen, niin silloin noin molemmat jäsenmaksut puolittuu. Ja kongressirahasto on 15 € jäsen, ja 1.12. alkaen myös se puolittuu. Ja sitten tuossa on vielä erikseen mainittu toi www-maksu. Ja näiden jäsenmaksujen eräpäivä on 1.6. Ja piirin toiveena on, että ne jäsenmaksut maksetaan oikeasti vasta silloin 1.6. Koska muuten siinä tulee kirjanpidollisesti sellaisia siirtosaamisia ja siirtovelkoja, mitä joudutaan sitten purkaan. Eli toi olisi semmoinen tärkeä päivämäärä, toi 1.6. Ja ohjeet maksamiseen toimitetaan kerhon rahastohoitajille ja puheenjohtajille. Ja ne löytyy myös tuolta Intrasta. Tällä hetkellä siellä Intrassa on ohje, joka saattaa nyt muuttua tässä kevään aikana, jos me saadaan tuonne verkkokauppaan myös jäsenmaksujen maksaminen. Mutta tästä palataan uudelleen vielä asiaan, koska tässä nyt on vielä sitten siihen aikaan niin kuin puolikas melkein tätä maaliskuuta ja sitten vielä huhti ja toukokuu. Ja pidetään myöskin sitten koulutusta tästä, jos ne saadaan siirrettyä sinne verkkokauppaan. Mutta Intrasta löytyy nyt tällä hetkellä tietoa sen verran, kun on saatavissa. Zonta Internationalin jäsenmaksut. Näistähän aina tehdään konventionissa päätös joka toinen vuosi. Ja nyt nämä jäsenmaksut ovat siis 88 $ ja sitten alle 35-vuotiaalta 44 $. Ja myös näissä samoin jäsenmaksut puolittuu silloin 1.12. jälkeen. Ja uuden jäsenen liittymismaksu on 15 $. Ja myös näiden maksujen eräpäivä on 1.6. Kansainvälistä jäsenmaksusta ei tule mitään laskua sähköpostiin, vaan jäsenmaksut maksetaan sieltä ostoskorin kautta online. Ja uusia jäseniä voi lisätä 1.4.23 alkaen, ja eronneet jäsenet voi poistaa milloin vaan, mutta viimeistään 31.5.23. Ja uudet jäsenet, toki uusia jäseniäkin voi koska tahansa, mutta siis tulevalle kaudelle uudet jäsenet, niin toi 1.4. alkaen. Ja näihin jäsenmaksuihin löytyy sitten tarkat ohjeet tuolta MyZontasta, ja voidaan sekin kurkata tässä sitten vielä tämän koulutuksen loppupuolella.
Sitten vähän kerhon budjetista ja toimintasuunnitelmasta. Kerhon rahastonhoitaja laatii budjetin yhdessä puheenjohtajan ja hallituksen kanssa. Ja sitten sitä budjettia on hyvä laatia niin kuin rinnakkain sen toimintasuunnitelman kanssa. Ja ottaa myös mahdolliset toimikuntien vetäjät mukaan siihen, jolloin niin kuin rahastonhoitaja saa tarkempaa tietoa siitä niistä tuotto- ja kuluodotuksista. Muuten tietenkin on aika vaikea, jos ei tiedetä minkälaista toimintaa on, niin tehdä sitä budjettia. Budjetissa kannattaa sitten muistaa varovaisuuden periaate, että pystytään pakolliset menot kattamaan niillä varmoilla tuotoilla. Sitten vähän PRH:sta asiaa, eli aina hallituksen jäsenten tiedot tulee ilmoittaa sinne patentti- ja rekisterihallitukselle, eli yhdistysrekisteriin. Ilmoitus kannattaa tehdä sähköisesti ja sen allekirjoittaa puheenjohtaja. Siis ilmoituksen voi tehdä joku muukin, mutta sitten puheenjohtajan se tulee allekirjoittaa. Ja maksun voi suorittaa rahastonhoitaja. Ja PRH:n käsittelyajat on ollut ainakin viime vuosina tosi pitkiä, joten ilmoitus kannattaa tehdä heti, kun uuden hallituksen valinnat on tehty ja sen valintakokouksen pöytäkirja on allekirjoitettu. Tähän otin sitten tämmöisen, tämä on muistaakseni Nordean ohjeistus siitä, miten hallituksen pöytäkirja pitää tehdä, että se menee helposti läpi, kun tehdään muutoksia niihin tilinkäyttöoikeuksiin. Ja tosiaan tämä materiaalihan tulee sitten ihan tämä kirjallinen koulutusmateriaalikin tuonne meidän intraan, niin ei tarvitse tästä sen enempää ruveta näitä kirjoittamaan, enkä olla näitä lukemaan, mutta tässä on ihan aika hyvin luetteloitu ne asiat, mitä siinä kokouspöytäkirjassa pitää olla. Ja sitten vähän tilinpäätöksestä ja toimintakertomuksesta. Eli tilinpäätös tulee laatia 4 kuukauden kuluessa tilikauden päättymisestä, ja tässä sitten on hyvä huomioida ne kerhon mahdolliset omat säännöt ja määräajat. Ja tilinpäätöksen aina allekirjoittaa istuva hallitus, ja allekirjoitus pitäisi olla hoidettuna ennen kuin tilinpäätös toimitetaan tilintarkastajille tai toiminnantarkastajille. Ja sitten kerhon omissa säännöissä saattaa olla, että joku aikamäärä sille, että kuinka paljon ennen sitä hyväksymiskokousta tämä tilinpäätös pitää olla toiminnantarkastajilla, niin ne kannattaa aina tarkistaa. Ja sitten on hyvä tarkistaa, että kaikki tositteet on saatavissa ja että ne on asianmukaisia, että pöytäkirjat on allekirjoitettu, koska tilintarkastaja tai toiminnantarkastaja tarkistaa myös sen hallinnon. Että hän pystyy sitten varmistamaan, että kaikki päätökset on tehty ja rahat on käytetty siihen mihin pitääkin. Ja toimintakertomukseenhan saa sitten niitä lukuja sieltä tilinpäätöksestä. Eli tässä sitten toimintakertomuksen tekijän ja rahastonhoitajan on hyvä tehdä yhteistyötä. Sitten otin tänne tämmöisen uuden asian. Tässä on nyt tosi paljon tekstiä ja vähän pientäkin tekstiä, mutta on myös mahdollista, että yhdistykset tekee tämmöisen kevennetyn tilinpitomenettelyn. Ja tämä perustuu yhdistyslain 37a pykälään. Eli jos yhdistyksen saamien avustusten ja muiden tulojen yhteenlaskettu määrä tilikaudella on enintään 30 000 euroa, sekä päättyneellä että sitä välittömästi edeltäneellä tilikaudella, eikä yhdistys harjoita liiketoimintaa, niin sitten voisi siirtyä tällaiseen kevennettyyn tilinpitomenettelyyn. Eli ei tarvitse laatia varsinaista tilinpäätöstä, vaan tehdään semmoinen tilivuodelta vuosilaskelma, jonka muodostaa tuloslaskelma ja sitten tietyt liiteluettelot. Ja tämä perustuu sitten tiliotteeseen tai muuhun maksutapahtumat todentavaan aineistoon. Ja tämä tehdään niin kuin maksuperusteisesti. Mutta sitten jos on niin kuin jotakin sellaista omaisuutta, mistä tehdään esimerkiksi poistoja, niin sitten on ehkä selkeämpää pitää edelleen 2-kertaista kirjanpitoa ja laatia tilinpäätös. Ja sitten hyvä huomioida se, että jos yhdistys saa jotain avustuksia
joltakin säätiöltä vaikka tai kunnalta tai kaupungilta, niin saattaa olla, että se avustuksen antaja vaatii sen 2-kertaisen kirjanpidon. Mutta tästä löytyy lisätietoa siis tuolta Finlexistä. Siellä on toi valtioneuvoston asetus asiasta ja sitten löysin myös erittäin hyvän tuommoisen Civicsen webinaarin, missä on kerrottu tästä enemmän. Et jos tämä kiinnostaa, niin kannattaa noihin 2 tutustua. Sitten vähän lahjoittamisesta. Eli semmoinen suositushan on, että Liisa Ahnström stipendirahastoon jokainen kerho lahjoittaa 50 € per kausi. Ja niillä tuotoilla me sitten katetaan niitä stipendejä, mitä me jaetaan sieltä kautta. Sitten olen lisännyt tähän nämä Helvisipilä, eli voidaan lahjoittaa MobilePay kautta tai sitten verkkokaupan kautta. Ja tosiaan nyt on hieman ollut epäselvyyttä tai ei olla ihan varmuutta saatu siitä, että siis yleisesti on ollut niin, että maaliskuun loppuun mennessä pitää tehdä lahjoitukset tuonne Zonta Internationalille, että ne kirjautuu tälle toimintavuodelle. Mutta nyt ilmeisesti on jotakin ollut, että ehkä se olisikin vasta huhtikuussa, mutta jos pystytte maaliskuun loppuun mennessä tekemään lahjoitukset, niin se on oikein hyvä. Ja sitten meillä on iso kampanja, Keltaisen ruusun kampanja meneillään ja sitten siihen löytyy tilinumero ja MobilePay ja verkkokauppa. Sitten vähän meidän Zonta-tuotteista ja nimineuloista. Eli kaikki tuotteet löytyy tuolta Intrasta, Zonta-kaupasta ja sieltä sitten tilaukset laitetaan toistaiseksi mulle sähköpostilla, mutta toivotaan, että saamme nämäkin tuotteet verkkokauppaan. Ja sitten on ohjeita nimineulatilaukseen, eli tilaukset myöskin mulle sähköpostilla. Ja sitten meillä on 2 värisiä nimineuloja, niin aina pitää olla tiedossa, että kumman värisiä haluatte. Sitten henkilön ja kerhon tiedot. Sitten myöskin toimitus- ja laskutusosoite. Eli useinhan saattaa olla niin, että toimitusosoite voi olla eri kuin laskutusosoite, niin molemmat tiedot on hyvä olla. Ja sitten laskut lähtee meiltä sähköpostitse. Ja tosiaan tässä olikin itse asiassa viime vuonna meillä oli uusia tuotteita ja ne nyt on edelleenkin toki uusia ja toivotaankin, että näitä uusia presidenttipinssejä sitten hankitaan kerhoissa. Sitten on vähän varainkeruusta. Haluaako Aino kertoa tästä tarkemmin? No kiitos Marika. Voin lyhyesti käydä tätä läpi. Eli mehän olemme kerhoissa tottuneet hakemaan varoja ja keräämään rahaa eri tavoin. Ja nyt sitten rahan keräysasia on eri asia ja sitten nämä varainkeruun muut muodot ovat. Ja rahankeräys on toimintaa, jossa pyydetään yleisöltä vastikkeettomia rahanlahjoituksia ja näitä rahankeräyksiä saa järjestää pääsääntöisesti yleisöllisiin tarkoituksiin. Ja rahankeräyksen tarvitaan lupa poliisihallituksesta, eli se on luvanvaraisesti lähtökohtaisesti. Esimerkiksi piirillä meillä on toistaiseksi voimassa oleva rahankeräyslupa. Sitten tästä poiketen voi järjestää pienimuotoisia lyhytaikaisia keräyksiä, mutta neuvoni on se, että jos teillä on aikomus kerhoissa tehdä pienkeräys, niin olkaa yhteydessä poliisilaitokselle ja joka tapauksessa on siitä tehtävä ilmoitus. Eli tämä on ihan tämä suositus, että varmistetaan, että todella täyttyvät sitten ne pienkeräyksen ehdot silloin, kun siihen lähdetään. Mikään ei estä toki kerhoa hakemasta varsinaistakin rahankeräyslupaa. Arpajaiset ovat hyvin yleinen varainkeruun muoto ja siinäkin on 2 vaihtoehtoa. Tämmöinen sanotaan yleinen varainkeruutapa, joka on luvanvarainen ja se edellyttää yleisöllistä tarkoitusta, joka tarkoitus meillä kerhoissa toki täyttyy.
Pienarpajaiset ovat tämmöinen yleisesti käytännössä käytetty muoto, jossa arpojen yhteenlaskettu myyntihinta on enintään 3 000 € ja jossa arpojen myynti ja voittojen jako tapahtuvat samassa tilaisuudessa. Ja se arvonta voidaan suorittaa joko ennen tilaisuutta, mutta tilaisuuden aikana. Tätähän molempien ehtojen näistä on täytettävä ja tarkempia tietoja voitte katsoa poliisin nettisivulta tai sitten jopa soittaa sinne poliisihallintoon ja kysyä, jos olette epävarmoja, että toteutuvathan pienarpajaisten ehdot. Sitten verovapaa tuotemyynti. Tässä tavanomaisesti ne tuotteet, mitä me kerhoissa myymme, niin esimerkiksi tarjoilut ja ne omat tuotteet, niin ovat lähtökohtaisesti verovapaata tuotemyyntiä. Mutta tämä on sitten tämmöinen monimutkaisempi maailma silloin, jos lähdetään laajemmin myymään tuotteita. Ja tässä en lähde käymään sitten semmoista tarkempaa listaa siitä. Ja jos teillä on joku tämmöinen isompi tuotemyyntikampanja mielessä, niin silloin kannattaa varmistaa tuo myyntitulojen verovapaus. Ja tässä on sitten oikeastaan tämmöinen loppukaneetti vaan. Hyvä, kiitos paljon Aino. Ja tosiaan siis tähän olinkin koostanut vain tämmöisiä, no niin, ja tänne on jäänyt näköjään vanhaa tietoakin, siis tuotetilauksista tulee aina lasku, ja viitenumeroa käytetään keltaisen ruudun kampanjassa, ja tosiaan mahdollista lahjoittaa myös MobilePayn lyhytnumerolla, ja tietysti sitten vielä sieltä verkkokaupan kautta. No niin, sitten on tämä Add Your Voice-kampanja, mistä puhuttiin viime vuonna, ja mä sain viestiä, että tämä mahdollisesti jatkuisi myös tänä vuonna. Tämä on siis Zonta Internationalin kampanja, piiri ei ole niin kuin tätä toteuttanut. Mutta nyt tässä on vanhat tiedot, koska mä yritin siis löytää tuolta Zonta Internationalin sivuilta tietoa tästä, että onko tämä nyt myös tänä vuonna, mutta en löytänyt. Et jos jollain on tarkempaa tietoa, niin mielellään sitä vastaan. Siellä oli edelleen niin kuin tuolla Zonta Internationalin sivuilla niin kuin viime vuoden kampanjatiedot. Mutta tässä oli mun osuus ja voidaan käydä nyt vähän sitten tuolla katsomassa noita meidän sivuja. Täällä on nyt käsi pystyssä Tuire, Aino ja Maritta. Joo, Tuire Kaitila-Tarvanen, Vantaa 2 tässä vielä, hei. Tämä nyt ei ehkä liity varsinaisesti talouteen, mutta mä kiinnitin huomiota siinä, kun siinä oli siinä yhdessä kalvossa, että alkoholin myynti oli siinä yhdessä, niin siinähän tarvitsee sitten kans jonkun erillisen luvan siis. Joo. Onko se, mistä se lupa haetaan? Se haetaan, jos en nyt ihan väärin muista, niin se haetaan aluehallintovirastolta. Okei. Se on avin, joo. Se on avi ja se on niinku kertaluonteinen sitten, että järjestämme tanssit ja myymme viiniä tyyliin. Joo. Okei, joo, kiitos. Sitten oli Ainoa käsi pystyssä ja Maritalla. Kiitos vuorosta. Tuolla chattailussa on Johanna Nevalaiselta kommentti, että lukeeko meillä, että piirin jäsenmaksu on 25 € plus kongressirahastomaksu 15 €, niin onko se 40 €, niin tarkastetaanko vielä se slaidi, koska tämä asia on mennyt minunkin silmän läpi, että mitä siellä luki. Siellä saattaa hyvin olla virhe. Niin, siis minä olen sokkea tämmöisille, että kun kertaalle luen ja en huomaa. Kyllä, siis korjaan sen heti tähän aineistoon, eli tosiaan kyllä se on siis yhteensä 40 €. Kiitos paljon. Joo, ja nyt sitten toinen kommentti puhun, eli myös itse katsoin MyZontan sivuilta ja vaikuttaa siltä, että tämä kansainvälinen jäsenhankintakampanja on ollut vain viime keväänä, mutta ei ole enää tänä keväänä. Tämä vaikuttaa tilanne siltä. Jos jollakin on tarkempaa tietoa, niin varmaan voi kertoa siitä.
Joo, täällä on Maritta Muurinen Pori Ykkösestä. Eli kampanja tulee, siitä on ollut maininta, olisiko ollut helmikuun siinä Leadership-sähköpostissa. Ja maaliskuussa pitäisi tulla nyt sitten tietoja lisää sinne nettisivuille, että se on kyllä voimassa. Ja sitten viime vuonnakin piiri sovelsi tätä samaa sääntöä, eli myös viime vuonna meille tuli uusia jäseniä, niin maksoimme puolet samalla lailla kuin kansainvälisesti. Sääntö sen ohjeen sain viime vuonna, kun kysyin, että piiri noudattaa samaa kuin se on aikaisemmin joskus jossain piirikokouksessa päätetty, että noudatetaan samaa sääntöä kuin on kansainvälisesti. Se asia on mennyt mulla kyllä sitten viime vuonna ohi. Joo, pahoittelut. Ja Maritta oli vissiin puhunut valmiiksi. Ainoalla on uusi pyyntö tuolla. Joo, kiitos. Ihan kommenttina. Nythän meillä piirissä on se, että meillä puolitetaan iän perusteella ja sitten tullaan puolittamaan myös tämän niin kuin jäseneksi tulemisen, eli tämän kauden perusteella, että onko niin kuin ennen marraskuun loppuun mennessä tullut jäseneksi vai 1.12. tullut mennessä. Mutta sitten tämä jäsenhankinta, kansainvälinen jäsenhankinta-asia on niin kuin eri asia. Siinähän on kyse siitä, että uudet jäsenet, jotka tulevat huhtikuun 1. ja toukokuun viimeisen päivän välillä, niin ovat saaneet ensi kauden maksun maksamalla niin tämän kuluvan loppukauden 2 kuukautta olla jäsenenä. Ja siitä nyt sitä vahvistusta odotellaan, että milloin se tulee näkyviin MyZontan kansainvälisille sivuille. Joo, Marita täällä vielä. Sitä just tarkoitin, että todella jos maksaa nyt huhti-toukokuussa, niin se maksu on voimassa ensi vuoden toukokuun loppuun asti. Ja viime vuonna tätä kysyin ja sain silloin vastauksen, että piiri myös noudatti tätä samaa, mitä oli kansainvälinen. Hyvä, kiitoksia. Tuleeko lisää kysymyksiä tai kommentteja? Lupasin tuossa, että käydään katsomassa ainakin jotakin tuolta meidän intrasta. Niin mä jaan tästä taas vähän näyttöä. Oliko Maritalla vielä käsipystys vanhastaan vai pyysitkö Sori, vielä? joo, se on vanha. Joo, vanha. Okay. Joo, eli olinkin valmiiksi kirjautunut tänne intraan ja täällä tosiaan sitten täältä alhaalta löytyy Zonta-kauppa, mistä löytyy sitten näitä meidän tuotteita ja tietoja siitä ja täältä täällä on tosiaan tuotteet kuvineen ja ohjeineen. No. Mutta tosiaan tämä nyt sitten toivottavasti siirtyy jossain vaiheessa sinne meidän verkkokauppaan. Ja toinen, mitä ajattelin näyttää myös, niin oli tämä MyZonta. Eli täältähän löytyy sitten tosi hyviä ohjeita esimerkiksi jäsenmaksuihin liittyen. Niin täällä on tosi hyviä, on videoita ja on erilaisia dokumentteja, mistä löytyy ohjeita. Ja sitten täältä löytyy myöskin tämä dollarivaihtokurssi, mitä käytetään nyt sitten, kun maksetaan maksuja. Ja täällä alaosassa löytyy nämä jäsenmaksut ja sitten täällä oli mun mielestä vielä erinomaisen hyvä tämmöinen, mistä löytyy monenlaisiin kysymyksiin myös vastauksia. Tässäpä oikeastaan mun asia ja vastailen mielellään kyllä kysymyksiin, jos teillä sellaisia on.
siellä ainakin, oliko Marittan käsi ilmeisesti edelleen vanha ja sitten oli Päivi Harjunen. Joo, no Harjusen Päivi on tässä, mä oon Pieksämäeltä ja aloitan nyt rahastohoitajana, en ole aikaisemmin tässä ollut juurikaan mukana, niin tuli mieleen, että löytyykö jostakin niin kuin laskutuspohjaa teillä valmista ja sitten entäs näitä budjettia ja muita varten, niin löytyykö jotakin tällaisia pohjia, mihinkä se olisi helppo tehdä vai miten ne on tehty? No varsinaisesti varmaan ei ole valmiita pohjia, mutta mulla saattaa kyllä itsellä olla jotakin tuolla semmoisia, mitä ollaan käytetty omassa kerhossa, niin halutessanne voin kyllä niitä teille jakaa. Joo, se olisi varmaan nyt ainakin tässä aluksi ihan hyvä. Joo. Ja voinko olla sinun yhteydessä sitten, jos mä nyt voi meidän entiseltä rahastohoitajalta kanssa niitä kysyä, mutta että jos jotenkin, niin mä otin tuossa sinun tuon sähköpostin, niin on sinun yhteydessä sitten, jos tarvii jotakin. Ilman muuta, juuri näin. Joo, kiitos. Vieläkö tulee jotain mieleen, ajatuksia, kysymyksiä? Mä vähän kaivelin tuossa sähköpostia. Tosiaan helmikuun uutiskirjeessä on ollut maininta siitä Add Your Voice. Get ready for the Add Your Voice campaign. Eli siinä puhutaan, että start thinking about the amazing gender equality advocacies and community leaders who will benefit from a Sonta membership. Niin, kyllä se on tulossa. No niin, hyvä juttu. Laitetaan siitä vaikka, tehdäänkö niin, että laitetaan siitä sitten tarkempaa tietoa rahastohoitajille ja puheenjohtajille vaikka sähköpostilla. Silloin se ainakin menee perille kaikkiin kertoihin. Joo, kyllä. Tuirella käsitystä. Joo, Tuire Kaitila-Tarvainen tässä vielä. Nyt kun kerhoissa on puhuttu paljon siitä, että tätä byrokratiaa pitäisi vähentää ja yrittää niin kuin pitää vaan nämä tämmöiset ikään kuin tämmöiset pakolliset kokoukset. Ja jos ajatellaan niin kuin tilinpäätös ja budjetti, että budjettihan tehdään ennen kuin tilikausi on loppu ja tilinpäätös vasta kun kausi on niin kuin takana. Niin onko sinulla jotain näkemystä tai kommenttia siitä, että miten olisiko mahdollista ja minkälaisessa ajassa nämä niin kuin, tavallaan niin kuin nämä asiat niin kuin, tehdään niin kuin samassa kokouksessa? Eli niin, että esimerkiksi tilinpäätös ja budjetti olisi niin kuin samassa kokouksessa justiinsa, kun kausi on loppu esimerkiksi, tai sitten niin, että voisiko sitä jotenkin ennakoida, että onko sinulla tähän jotain niin kuin neuvoa, miten tämän asian voisi mahdollisesti yhdistää samassa kokouksessa, että käsittelisi kaikki talousasiat? No periaatteessa, jos on vaan se yksi kokous, niin silloin ne kaikki on käsiteltävä siinä kokouksessa. Että me mietittiin tätä omassa kerhossa sitä yhden vai kahden kokouksen taktiikkaa, mutta me haetaan sellaisia avustuksia, että meidän niin kuin ne avustuksen antajat tai myöntäjät, niin ne ei voi odottaa tavallaan esimerkiksi, että kun meidän tilikausi, kun se päättyy aina silloin 31.5. Ja jos meillä olisikin vain yksi kokous aina vasta keväällä, niin ne ei pysty odottamaan sinne saakka sitä meidän tilinpäätöstä. Eli me jatkettiin 2 kokouksen taktiikalla niin, että me saadaan hyväksyttyä tilinpäätös silloin syksyllä ja sitten budjetti keväällä. Mutta jos ei ole kuin yksi kokous, niin silloinhan ne on kaikki siinä samassa kokouksessa. Joo, okei. Et käytännössä sen pystyisi niinku järkkäämään tämmöisenä yhden kokouksen taktiikallakin. Jos ei ole tämmöisiä rahan hakemista liittyviä juttuja. Yes, okei. Joo, kiitti. Se pyörii silloin samalla tavalla kuin piirikokoukset. Siellähän on aina myös tilinpäätös ja talousarvio. Kyllä. Siellä oli Johanna. Lehtosen Hanna E-klubista. Tuirelle ihan, että E-klubissa meillä on yhden kokouksen käytäntö. Tietysti pikkasen haasteellinen, että budjetti ja hallituksen jäsenen valinnat tehdään lähes vuotta ennen
kun toimikausi alkaa, mutta toimii ihan hyvin ja tarvittaessa pidetään sitten ylimääräinen kokous, jossa täydennetään esimerkiksi hallitusta, mutta toimii yhdellä kokouksella. Ja teillä on Kyllä. se kokous on siis niin kuin, syksyllä? Syyskuussa. Joo. Okei, joo. No katsotaan, mitä me saadaan aikaiseksi meidän kerhossa ja muissa. Jes, kiitos. Mä olisin vielä sanonut siitä, kun Marika otti nyt esille tuon lakimuutoksen, mikä mahdollistaa se yksinkertaisemman kirjanpidon, että sehän olisi niin kuin varmaan asia, joka helpottaa rahastonhoitajien rekrytointia, että sen saa tehty yksinkertaisemmin ja jos on kerholle esimerkiksi käytössä, että kirjanpito on jossain tilitoimistossa, niin silloin pääsee siitä kuluerästä eroon. Joo, toi oli hyvä nosto. Aino nosti käden. Joo, kiitos. Palaan tuohon edelliseen keskusteluun, että 1 vai 2 kokousta. Se todellakin, niin kuin meillä piirissäkin on, niin 1 kokous syksyllä, jossa käsitellään tilinpäätös ja sitten samassa on talousarvio. Mutta silloin, kun se talousarvio halutaan todella aidosti etukäteen, niin voihan niitä talousarvioita sitten tarkentaa tilikauden alettua, jos siihen nähdään perustetta ja syytä. Eli jos yksinkertaisesti asiat muuttuvat niin paljon, että sitä joudutaan tarkentamaan. Hyvä. Vieläkö tulee jotain? Lea. Joo, hei, terveiset Lappeenrannasta. Täällä on varmaan meidän rahastonhoitajakin. Mä en ole rahastonhoitaja, mutta tulin tänne kuulolle. Kysymys noista lahjoittamisvaihtoehdoista. Eli niissähän on ilmeisesti niin, että niissä on vähän erilaisia kuluja riippuen aina siitä lahjoittamismuodosta. Ja nyt sitten ajattelen, että kerhoissa olisi ehkä hyvä tietää, että minkälaisia kuluja niihin liittyy ja minkä näköiset ja mistä ne kulut menee. Nämä menee ilmeisesti kuitenkin siitä lahjoitussummasta. Ja nyt tietysti jos jäsenmaksut menevät tänne verkkokauppaan, niin siellä lienee tämmöinen tapauskohtainen myöskin kulu. Ja nämä olisi varmaan hyvä tietää jollakin tavalla. Aino taisi ottaa puheenvuoron tässä. Joo, kiitos. Ja Marika voi sitten täydentää. Eli ihan nyt nykytilanteessa, niin jos me ajatellaan kuinka se raha kulkee, niin MobilePay ottaa oman semmoisen provisio, eli prosenttiosuutensa, joka peritään siltä maksun saajalta, eli lahjoituksen saajalta. Eli kun lahjoittaja vaikka lahjoittaa 30 €, niin se lähtee lahjoittajalta 30 €, mutta se tulee pikkasen vajaana sitten sinne kohteeseen, eli yhdistykselle tai piirille. Paytrailillä, eli verkkokaupassa on sama periaate, että se maksun välittäjä ottaa sitten siitä välityspalkkion. No sitten pankkihan aina ottaa kaikista viitteellisistä ja viitteettömistä oman provisionsa. Paytrail esimerkiksi tilittää tietyltä ajankohdalta niin kuin tämmöisen könttäsumman tiettynä aikana tulleista lahjoituksista, eli sen tilityspäivänsä mukaisesti. Siinä tietysti silloin tulee 1 viitteellinen pano tilille. Ja samalla tavalla MobilePay sitten tulee niin kuin ehkä tiheemmin. Mutta se, että miten tämä sitten muuten vaikuttaa, mutta kaikki nämä maksuvälittäjät ottavat jonkun välityspalkkion, ja se, että mikä nyt olisi kaikkein edullisin, niin tietysti
Jos on iso kertasumma, niin se varmaan on järkevintä laittaa suoraan sitten tilisiirtona viitenumerolla, jos semmoinen on käytettävissä. Mutta itse en ole verrannut niitä, että en pysty suoralta sanomaan, että missä tilanteessa olisi kaikkein fiksuinta. Mutta että Marika varmaan osaat täydentää, jos sulla on täydentävää kokemusta. Joo, ei oikeastaan ole sen enempää. Siinä hyvin tiivistit kaikki meidän maksutavat ja kaikista tosiaan menee maksu myös niin kuin niistä pankkiin maksettavista, mutta että varmasti kerhojen kannattaa aina käyttää niitä pankkitilejä sitten niiden lahjoitusten maksamiseen. Saanko me vielä kysyä näihin tähän liittyen? Eli siis se, että jos lahjoitus tulee vaikka se 30 € ja sitten se todellinen tilille tulee sitten vaikka se 29,95 €, niin silloin se lahjoitus on kuitenkin sitten 30 €, mutta sitten se erotus, niin onko se sitten niinku pankin palvelumaksuihin verrattavissa? Että se on ikään kuin kuuluu. Se on sitten vaan kuluu, mutta lahjoitus on kuitenkin se 30 €, vaikka se raha ei tule 30 € ei tule tilille ja sitten se erotus on sitten se tosissaan palvelumaksuun verrattavissa oleva kulu kerholle. Kyllä, juuri näin. Joo, okei, just. Ja mehän tietenkin sitten sinne raportoidaan rahankeräyslupaan kuuluvat tulot, niin siellä niihin ilmoitetaan myös nämä kulut. Kyllä. Mä en tiedä ihan mitä Tuire tarkoitti nyt, että lahjoitus on 30. Niin, tavallaan. Meidän lahjoitussumma ei ole 30, vaan meidän lahjoitukseen tuleva summa on se 29,95 esimerkiksi. Joo, mutta niin kuin tavallaan pitäähän meidän aina se lahjoitussumma ensin tavallaan, että se on ensin se, mutta sitten siitä vähennetään kulut. Tai juuri näin. Joo. Paitsi Helvi Sipilän rahasto, josta ei saada, sen säännöt kieltää niin kuin kulujen vähentämiseen, eli ne kulut menee ihan piirin toimintarahoituksesta. Kyllä. No siis jos joku henkilö niin kuin antaa meille sit sen 50 € lahjoitettavaksi vaikka sit jollekin muulle kuin Helvi Sipilän rahastoon, niin laitetaanko me sitten se 30 ja sitten sit tavallaan siis se erotus, niin siis sehän on kirjanpidossa on kuitenkin sitten se ei ole sama, kirjanpidossa se ei ole sama se summa kuin se mitä se ihminen lahjoittaa. Voisinko kommentoida tähän? Joo. Rahankeräysluvan periaate on se tietysti, että nämä tapahtumat ja rahavirrat kirjataan kirjanpitoon bruttomääräisinä. Eli bruttotuotto 30 ja sitten se maksuvälityskulu, oliko se vaikka 25 senttiä. Mutta sitten rahankeräysluvan mukaisesti lahjoitetaan vain se puhdas tuotto. Eli tuotosta vähennetään kulut ja se on sitten se 29 € ja vaikkapa 75 senttiä. Ja tämä on niin kuin yleinen käytäntö varmasti, mutta sitten yksittäinen kerhohan voi poiketa silloin, kun ei ole rahankeräysluvan alaisesta toiminnasta kysymys. Tietysti se, että mitä kerho on luvannut lahjoittaa. Onko luvannut lahjoittaa koko tuoton vai puhtaan tuoton tai millä tavalla, niin tietenkin sitten omia lupauksia pitää noudattaa. Okei, tämä selvensi, kiitos. Vieläkö tulee jotain mieleen asioita? Jos ei, niin varmaan sitten voidaan päätellä tämä ja laitetaan tosiaan tallenne ja toi aineisto tuonne Intraan.